Eihän tuolta päästä lauluun. Suksi ei muista mihinkään, varsinkin jos ei niitä ole ensikään. Jumalauta mun suksesta! Homma hoidettu. Asiahan on sitten sillä selvää. Mikä se sun kaappis oli? Saatana, se sukset on. Haluut sä turpaa? No huomenta. Terve! Et ikinä arvaa. Poliisit on mun perässä. Mitä helvettiä? Lopettele pukkana, ettei tee. Ota meille vaikka, ota sukset. Joo. Sillä päästään karkuun. Joo, moro. Sopivasti 2 paria. No niin, sitten maahan sitten. Saatana, mitä sä oot taas niitä vitun suksia pellinyt? Että sä oot poliisi, sä oot seppo! No vittu, kansalaispidätys, saatana homo. Ei sulla oikeuksia mä en oo pellinyt mitään suksia! Kyllä olen. No en oo! En oo pellinyt mitään! Ismo! Mitä? Joku kolahti. No ei kai! Mutta me ollaan vankilassa. Mitä helvettiä? Täällä on jo ihan yli ymmärryksen. No älä mitään. Mitä helvettiä? Hei keittää! Mä haluaisin perunamuussia. Ja luumukiisseli ehkä jälkiruoksi jalkahirantaa. Ei tää ei oo mikään hotelli. Me viedään tämmöstä helvettiin täältä. Hetkonen. Katoppa. Ismo, kato. Onneksi mä oon harrastanut 6 vuotta parkouria. Mä 2. Täältä helvettiin. Me ei oo mitään Mä en oo parkouria. mitään helvettiä. Vähentää. Kuka tää on? Mielisairaala! On mielisairaala! Päivä. Ei! Nyt sut lähti kahden. Mitä me nyt ollaan tehnyt? On sinua. Otetaan 2 kuukautta. Niin mä oon tehnyt mitään pahaa. Meitä vaan täällä. Sukset on kaikille. Ei suksivarkaus on mikään tämmönen asia, mielisairaala. Kyllä on. Se on mielisairaala. Das war ein Befehl! Der Angriffssteigers war ein Befehl! Wer schickt Sie, dass Sie es wagen, sich meinen Befehl zu widersetzen? So weit ist das also gekommen. Das Militär hat Befehl jagen! Niin. Ja tuliko selväks nyt tää juttu? Ymmärräksä, että... Ehkäpä. Tuliko? Ymmärrätkö?
asiansa. Sillä selvä. Juksi, juokse äkkiä täältä tahansa. Oro! Silta ei. Kato. Vittu 5. Tuo jumalten juoma, enkelten meille suoma. Tuo jumalten juoma, taivaan kiitollinen ja maahan tuoma. Korka ees, kurkusta alas kaada. Nyt on 70 senttiä. Mikä hippopa? Jaa, no Young Money Cash. Siinä on noita nykyään. Kiitos. Lopetaanko mä nyt? Kyllä, kiitos. No moro. Moi moi. Olihan se ihan hyvä reeni tänään. Oli. Tää on kyllä aika hyvin sparrattu siihen säkkiin. Ei ku, no joo. Ei vittu, taasko mitään. Voi vittu. Fuck off, man. Satana mulkut. Mitä helvettiä? Ootteko te taas niitä tuttia pölliä? Niin. Saatana pelkurit. Hei, me pitää keksiä jotain. Me ei enää pärjätä noilla. Sovitaanko se juttu? Sitten myrkytetään Ossi-Pekan pizza. No, Ei saada voittaa. No sanotaan, että sovitaan, että me tarvitaan pizzat niille, niin sitten menee heti lantaan. Joo, ja sitten Sepon pitää hoitaa Ossi. Niin me voidaan pölliä suksia. Kyllä ois saatana moinen nälkä. Olis kyllä joo. Ei pitääköhän mun lähteä kotiin kanssa. Varmaan munkin täytyis kun ei oo massia. Taasko noi tulee? Kurkuttaa. Ei, tää vittu on täällä. Ei, anteeksi! Ei halkotaan mitään. Meidän pitäis sopia. Ei nyt. Että No sovitaan. No mitä teillä nyt on asia? Kuka ette te sovi turpa? Pitäis sopii meidän. Hehe, vitun tyhjä. Niin, mitä? Pitäis me pidetään anteeksi. Mä en kättele, mutta... No kiitos, no. Kiitos. Me tarjotaan No mikäs? pizzat kaikille. Sovinnon kunniaksi. Jumalauta, tulikin nälkä. Saatana, sopivaan aikaan. Kun on täysin. Joo, kyllä. Aamu. Mä oon sitten niin Mä ja täynnä. Palmu lähetään nyt. Joo, Seppo, lähetään mekin kauppaan. Joo, Morjes. Morjes. Tuli kyllä kauhea vastaanpäin. Varmaan hottiin. No mitähän vittu. Toikissa, mulla kukahan vaan. toikissa sanan mäntistä tuo, en mä tiedä. Mäkin saatana vedin niinku saatana... Mä söin kanssa niinku Simon, mutta... Mulle ei kyllä tunnu missään. Ai vittu. Täällä. Tuleeko ulos? Mitähän siinä ruuassa oli? Varmaan ruokamyrkytys. Ausi mennään kotiin. Oi! Ossi-Pekka! Ossi-Pekka! Herää! Noniin, hei, mä soitan ambulanssin sulle. Joo. Hei. Seppo Taalasmaa täällä. Terve. Täällä näin Engitsin vieressä, tän postipaikan vieressä on toi yksi tyyppi, niin se on varmaan saanut ruokamyrkytyksen. Täytyis tulla nopeeta. Joo, mä oon tulossa. Hyvä. Mikä täällä on hätänä? Kuka? Ossi herää. Mikä sillä on? Se on varmaan ruokamyrkytyksen saanut. Käytiin tuossa Engitsissä syömässä, kun piti tehdä somitona yhteen homojen kanssa, mutta ne varmaan myrkyti se. Ai joo, mä annan sille lääkettä. Mitä lääkettä? Kaliumjodidia. Hei, eikö se oo se mun paras Joo, on. Ota ruokamyrkytyslääke? siitä. Kyllä.
Hyvä. Hyvä. Nyt nielase se. Hyvä. Hei, mä oon kutsuu. No, hengitä rauhassa. Älä nyt tukehdu, saatana! Hei. Hyvä. Noniin, nouse ylös. Nouse ylös. Onko kaikki kunnossa? Joo, ja paskat housussa. Ajaa. No, mä en kyllä siivoo niitä. No, jos tää asia on nyt sillä selvä, niin mä lähden. Moro. Joo, hyvä. Moro. Kiitos. Vasemmistoliiton apulaispormestari Mikko Aaltonen saa vastuulleen lähes puolet kaupungin toimintamenosta. Voi vittu! Kuka siellä? Sisään! Päivää, hauska tutustua. No hauska tutustua kans, joo. No niin, nyt asiaan. Annoit sä sitä? Kyllä, 3 asteen myrkky. Saatana hyvää. Menee hengityksen mukana keuhkoon. Sitten suva. Noniin. Että bisnekset on siis hoidettu. On. Mitä sitä Oota, puhutaan? joo, ota nää maskit tossa. Joo, otetaan. Joo, selvä. Moro. Asia sillä se. Joo, joo, hei hei. Hei, mistä tästä pääsee hyvin, ettei noin nää tuo? No, tosta vasemmalle, vasemmista. Joo. Tää on varmaan ainoa Ei. tuollainen paikka enää, missä olet puhua, mun on pakko kertoa. Mulla on tullut kauheat vaikutukset siitä ihme klodidipladidista, minkä mä sain. Mitä? Veriripulia. Mitä vittua? Sen piti olla maailman parasta. No joo, mutta mä Ruokamerkki. luin siitä netistä, niin sitä käytetään niinku juomia huumauksia eläinten tappamiseen. En tiedä, onkohan sekin juonassa siinä, mutta en mä usko. Se oli kyllä niin mukava. Niin oli. Mä kyllä tarvitsin sitä lisää. Mä en ois oikeesti vähän auttaa. Tai sit se on vaan sitä. Tai sit se on vaan mun ryyppyputkesta johtuen se. Voi olla kyllä. Oli kyllä aikalaista bileet teille. Moro Jalo. Eikö oo jo rosvoja tullut tänne? Hyvä. Ossi-Pekka! Sun ei pitänyt mennä bileisiin vielä moneen viikkoon. On sulle kyllä aika karvasia muijia, mutta... Mitä? Menkää pois! Mä en tiennyt, että sä oot homo! Menkää pois! Onko nyt yöpäivä? Onks mä hereillä apua? Mitä? Joku hauttaa! Mitä helvettiä? Housut puoli tankoon! Mutta mitä hajottaa olisi oikeesti voinut olla? Ylisairasta homoja! No niin on. Ketä ne oli? Repetään vielä itse, kun sä olit homojen kanssa sängyssä. Mua ei naurata kyllä yhtään tuolla. Mua naurattaa. Huomaa niin. Ketä ne on? Sano. No, eikös toinen ollut se lääkärihomo, mutta toinen taisi olla se Ismo Laitila, kun se oli se Karvanen Kari! Mut se ei oo Kari, harmi vaan. Sen kuudes Karvanen Ismo! Joo. Joo, niin mä ajattelin vaan kysyä, että haluatko sä lisää kahvia? En mä nyt ei jaksa. Mä oon jo ihan just lähtemässä tästä. Juu, kai mäkin. Mä en kauhea krahnoa täällä oksetot. On yöllä yli töissä ollut kylilöitä, polttanut klubeja kuin kynttilöitä. Ja oon valmis taas juhlimaan. Kallistan kuppia, kallista kuplivaa. Meil on koossa hyvä jengi tänään, siis otetaan ensimmäiset ensi hätään. Ei oo väliä, mitä lysti kustantaa, se kyydis pysyy joka kyytiin uskaltaa. Lienkeihin bensan sataa, mä jätän restan palaa. Tuohon istumaan. Siis kuka suomalainen mies nyt tosissaan haaveilee jostain partukista? No en mä.
Silloin varmaan joku... Suonikohju. Tuotteko ne partuissa? Joo. Joo. 30 €. Sillä ois saanut jo koko lihapiin. Niin ois. Senkin ois voinut käyttää vaikka ES-sää. Niin. Mutta siis, mitä kaikkea me on oikeesti kokeiltukin? Mitä esimerkiksi? En tiedä. Oisko jotain? Hei, nyt mä keksin. Hakataan se. Ja vielä pesäpallon mailalla. Ihan paskaks. Joo. Se olisi ihan hyvä idea. Tehdään näin. Se vois olla ihan hyväkin ratkaisu. Joo. Asia on sitten sillä selvä. Seniorita. Mä hankin pesäpallomailan. What you want, what you want, what you gonna do when Chevy John don't come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do? Yeah, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father. You chuck it on your brother and you chuck it on your sister. You chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, Ossi-Pekka, perkele, mitä sullaääni? Hei, eikä, sä oot kuollut. Ei, mitä muuta? Mä käyn hakemaan apua. Miten on käynyt? Tuo varmaan hoitti. No se ei tee yhtään mitä ei... No. Mikä hitto se oli? Täällä. Mitä? Ihan sama unohdetaan. Kukas? Missä? Mitä? Missä Ossi-Pekka on? Se kai elää. Voi ei. Olkoon. Last night I let the party get the best of me. Waking up in the morning, 2 hoes laying next to me. Plus I heard an officer arrested me. Good weed and cold drinks, that's the motherfucking recipe. Nigga, and we roll deep, so deep. It's going down in this bitch. Concrete, we gon' party all night. No sleep, tell the owner them is all my guys. So tonight everything is on me. Unohdamme! Uudestaan! Eikä tota... On siellä. Huomenta Ossi-Pekka. Huomenta. Onko se saanut muija? Katsotaan. Mulla on aika kolmannen muija. Mitä helvettiä? Ei mitään, joo. Eiku... Mikä tää oli?